Missä. Tällä kertaa meillä on sellainen eräänlainen tilanne, että täällä on messut alkamassa ja päästään seuraavan parin viikon aikana testaamaan erilaisia aluksia myös. Eli on Intergalactic Aerospace Expo 2950 ja Microspacein planeetalla on ihan oikeasti tällainen messukeskus tehty, missä on aluksia esitteillä, ja me päästään sitä katsoon seuraavaksi. Mutta mitä tässä näin, kun ollaan, mä mainitsin ne ilmaiset alukset, niin nyt on itse asiassa Nomad-niminen alus kokeiltavissa. Ja mä nyt tässä näin otin sen käyttöön ja katsotaan miten se toimii. No niin, tarkistetaan, että kypärä on päässä. Se on. Olen pari kertaa kuollut, sillä on unohtanut kypärän, kun menee avaruuteen. Ja tässä on Nomad-niminen rahtialus. Meillä oli toi Freelanceri oli tota käytössä. Tää levitoi mukavasti tossa noin niinku. Ja se oli oikein kiva se Freelanceri, mä tykkäsin siitä, mutta nyt meillä on tää lainassa. Sen Freelanceri oli niinku annettu pelaajille lainaksi ihan vaan sen takia, että oli kirjautumisen kanssa ongelmia. Ja sitä vähän korvattiin. Sitten siinä on joku luukko. Hoho, tää avautuu, tästä tulee. Päästään vähän Door Access, selvä. En olisikaan arvannut. Tässä on mielenkiintoinen ikkuna. Se on vessa, tää ei ollutkaan pakokapseli. Mä ihan ajattelin, että se on todennäköisesti pakokapseli. Ja tässä on tota noin niin noita moottoreita ja muuta. Eli tästä voi vaihdella komponentteja. Onpas tää aika svääktyllä. Tässä on sänky. Siinä on jopa niinku muutama kirja ja televisiokin. Poppamiehen mausteita löytyy. Ravintoaineita. No niin, ja tämä on täysin yksin lennettävä alus. Mulla on kyllä vettä ja ruokaa. Oho, vähän pätkii. Jaa. Ei muuta kuin lähtölupa vaan pyytämään ja no, siivet on vähän hassut. Siinä on tykkitorni. No, osoittaa eteenpäin. Yhden henkilön alus. Tuo on niinku toi peräkontti vähän hassun näköinen, että onkohan se sillä, että tähän saisi nimenomaan ton noin ton Greycatin mukaan. Menin ostamaan itselleni tällaisen kaivosajoneuvon. Mutta me ruvetaankin tällä näin, yritetään ainakin sitä kuljetella ympärinsä. Mineraaliesiintymiä, mitä tämä laite ei pysty kaivamaan. Greycat siis. Mutta timantteja se pystyy. Ja sen takia me metsästetään niitä. Tämä periaatteessa ne on aika tyyriitä. Että niinku tuolla vasemmalla liutaan. Periaatteessa aika tyyriitä. Eli jos saa niinku tankin täyteen, niin kyllähän siitä hyvin liksaa tulee. Mutta tämä kaikki muu säätö, mitä tässä on ollut, kyllähän se vie aikaa. Et sillä lailla niin tuntihintaa, niin esimerkiksi niin käsin mineraaleja kaivamalla, niin saa yllättävän hyvän tuntihinnan, jos ei tipahda luolastosta välittömästi pois. Okei, toikin oli mineraali esiintyä. Vähän eri planeetoilla, vähän eri biomeissa on
tämmösiä nää niinku esiintymiä, jotka on joku enemmän timantteja tai mineraaleja. Siinä on joku oma systeeminsä. Niin. Sanotaan, että kyllä tää niinku välttää. Tässä on jopa tasaisiakin kohtia. Joo, edellinen se serveri taisi ollakin vähän sillä, että se oli aika tukossa. Sen takia oli ongelmia. Tää näyttäisi olevan sellainen jotenkin järjellisissä kuosissa. Kreikäti tuota saa pois, mutta saako takaisin? Niin. Joo. Jos mä otan vähän. No. Se kummasti häröilee tossa. Jos ottais vielä eteenpäin vähän, niin. Tuossa on toi köli, vai mikä se nyt onkaan, niin se näköjään niinku ottaa kiinni tähän töyrääseen. Tää ei ole ihan yksinkertainen laskeuduttava. Tilassa tietenkin voidaan varmaan laskutelineet ottaa ylös ja katsoa mitä tapahtuu. Mikä on vähän ikävä tää ihan niinku joka paikkaan sopii. Joo,
toi taitaa olla sillä lailla... Mitä tapahtuu? Aha. Tipahdin maapallolla. Joo. Uudestaan sano mummo lumassa. Tapahtuu täällä joku... Oho! Siellä jysähti iso alus. Olikohan se jättänyt parkkisakot maksamatta tai jotain sinne päin. Tuli sen näköinen, että tukikohdan tykit vaan ampui jotain tämmöstä rikollista. Siellä on... Yksi jäänyt Greycatti, missä on pelaaja. No se on Greycatti, missä on pelaaja. Se on tota... Joo, näin voi käydä. No, tää toinen alus on ottamassa sitä näköjään sitä kyytiä. Siisti operaatio. Varmaan kavereita pelastautui tosta aluksen tuhosta, niin... Rainbow Trinity ja... Haposki on tossa... On tässä näin, mutta kokeillaan nyt. No okei, okay, toi on tommonen kevyt rinne. Tää ei pitäisi olla ihan mahdoton urakka kuitenkaan. Pomppusa, mutta... Mitä kävi? Mä en usko, että tää kuuluu asiaan. Joo, mä en... Eli se vähän välittömästi alkoi lagittaa, kun me oltiin laskeuduttu ja sitten se... Joo. Törmäs planeettaan. Huonompi juttu. Uudestaan. Toistaiseksi tää ainakin näyttäisi siltä, että... Tapahtuiko äsken just jotain? Tapahtuu. En kyllä ymmärrä siis... Kun tosta lähtee pois... Tää jonkinlainen bugi tässä niinku itte niinku aluksessa.